vaan siellä on.
Thank you.
Tervetuloa seuraamaan Futsal ykkösen ottelua PJK vastaan Josepa Joutsasta. Vierasjoukkueen Josepa tänään seuraavassa kokoonpanossa. Yksi Tuomas Heikki, 4 Oliver Paakko, 6 Valtteri Anne, 7 Eetu Oksan, 9 joukkueen kapteeni Anne Kosu, 11 Jere Mara, 13 Jarkko Kosu, 20 Heikki Korho, 21 Timmo Tolva, 22 Eeli Keiskoski ja 24 Elias Paappa. Ja kotijoukkue PJK tänään seuraavassa kokoonpanossa. Numerolla 1 Eeri Koja, 2 Niilo Johannes Vuorilahti, 7 Roni Pekki, 10 Leevi Päivi, 11 Valtteri Vähäverkkomäki, 12 Aatu Nieminen, 21 Pekko Peltola, 22 joukkueen kapteeni Miikka Mörö, 23 Antti Alamylmäki, 26 Juuso Ollikainen, 27 Mikke Lindroos, 50 Miika Sainio, 55 Andersson Elmeri sekä 92 Arttu Haatajo. Ottelun tuomitsevat tänään Tuomas Määttä sekä Jesse A. Josepa taustoilla Jesse Kalliokoski, Timmo Tolva sekä Janne Kosunen. PJK tausta tänään Juuso Kurppa, Antti-Petteri Mäkinen, Toni Järvinen sekä Risto Hiltu. PJK:n kotipeleissä tällä kaudella löytyy somekisa. Ota kuva itsestäsi pelissä ja postaa se Instagram-storiin. Täkää PJK Futsal ja voita stadionin 20 euron lahjakortti. Voittaja julkistetaan pelin loppupuoliskolla. Thank you.
Yksi. Thank you.
Thank you.
kisaa, ota kuva itsestäsi pelissä, posta se Instagram-storiin ja täkää PJK Futsal. Voit voittaa stadionin 20 euron lahjan. Oikea! Joo! Mikä? Elipallo. Ota,
maalin tekijä. Jälleen kerran numero 20 Heikki Korhonen. Ajassa 19.27 kotijoukkue PJK Vire. Viretilanne PJK 2, Josepa 1.
Thank you.
Ajassa 26. Kotiin. Thank you.
Josefia aika lisää. Vielä kerkee osallistumaan PJK:n kotipeli somekisa. Nappaa kuva itsestäsi pelissä, postaa se Instagram-storiin ja täkää PJK Futsal. Voit voittaa stadionin 20 euron lahjakortin. Thank you.
Ota GP1. Hyvä. Yksi. Get the ball, get the ball.
Josepa, neljäs maalin tekijä, numero 6, Valtteri Lampi. Sitten numero 13, Osu. Samassa ajassa maalivahti numero 1. Come on.
1-1-4. Maalin tekijä numero 22, Miikka Mö. Syöttäjä numero 23, Antti Alamuun. Ja kotijoukkue PJK, numero 22, Miikka Mönö. PJK, kiitos.